Ens taas kaikille, se oli SMK täällä ja jälleen uutta vlogia sitten kehiin. Tällä kertaa vähän lyhkäsempi vlogi, jos ajattelin ilmoittaa ehkä toisesta tällaisesta vlogisarjasta. Mä en oikein tiedä, miksi mä sen nimeäisin. Tai sitten se on vaan joku sarja, jonka siis soittolistalla on joku nimi, mutta sitten videon nimet voi olla vähän erilaisia. Et minkälaisia videoita mä tekisin siihen sarjaan, tai minkälaisia vlogeja, niin... sanotaanko vaikkapa näin, että vähän vakavimmista aiheista. Vähän semmosia... No, kuten masennus... yksinäisyys... Ja... semmosia, mitkä koskee vaikka huonoa itsetuntoa... auttamista... Ja tällaista. Valehtelemista, pettämistä ja niin edespäin, että mä uskon, että tajusitte pointin. Ja tosiaan mä en tiedä jotain niinku yhtenäistä nimeä näille kaikille, mutta jos mä tekisin jonkun semmoisen niinku vlogisoittolistan kuitenkin, missä mä jaarittelisin tällaisista asioista, koska no siis siihen on oikeastaan aika monta syytä. Ensimmäinen syy on se, että mä tein joskus tosi kauan sitten, en yhtään muista, että kuinka pitkän aikaa sitten se oli, mutta semmosen vlogin, jossa oli siis pelkkä ääniraita, musiikkia ja kuva, jonka nimi oli Kuinka olla tarpeeksi hyvä. Ja mä sain sen idean siis tosiaan Mr. Repsionilta, aika isolta YouTubettajalta silloin. Mut se aihe iski muhun tosi paljon ja siis se tosiaan tuotti paljon ajatuksia sillä, että kun ite on ajatellut noita asioita, että mikä on tarpeeksi hyvä, milloin sä oot tarpeeksi hyvä ja näin edespäin. Anyways, se video sai tosi hyvän vastaanoton ja se päällimmäinen juttu, mikä mulle jäi siitä palautteesta mieleen, mitä mä sain siihen videoon, oli se, että tosiaan se auttoi jengiä. Se auttoi muutamia mun kavereita, vähemmän niin kuin tuttuja ja enemmän tuttuja ja sit niin kuin kommentoijia ja sanoi, että tää tuli nyt hyvää paikkaan tää video, että tosi kiva, että teit tämmösen. Ja siis se on oikeastaan mun mielestä ainakin tää vähän... Ottaa nyt hyttysiä pois, perkele kun ne koko ajan hyppelee mun päällä. Mut siis niin, että no vähän semmosia elämän suurempia kysymyksiä periaatteessa. Et semmosiakin kysymyksiä olisi niin hauska käsitellä. Tämä nyt ei hauska, mutta olisi niinku jotenkin mielenkiintoista, ehkä hyväkin niin kuin puhuu sellaisista asioista, koska liian monet ihmiset ei puhu näistä YouTubessa. Siis on toki se kiusaaminen ja se nyt on aika kulutettu aihe. Siitä mä en varmaan tuu puhua mitään. Ehkä mä tuun mainitsemaan sit jotain pientä joidenkin asioiden ohella, mut tuskin sen enempää. Ja niin mulla tulee nyt mieleen ainakin Blue Gamer, miksi mä lausuin sen tolleen tyhmästi aluksen, ja sitten Amppurulaa tosiaan tekee aika hyviä niinku tällaisiakin videoita. Ja ylipäätänsä tosi hyviä videoita. Kova jätkä on samasta kaupungista kuin meikäkin. Mut jo ei siitä enempää tosissaan. Niin mä ajattelin, siis voi hemmetti nää hyönteiset, anteeks. Ne tosiaan vaan koko ajan kiipee mun päällä, miksi ne ei voi jättää mun rauhaa? Että mitäs mieltä ootte tällaisesta? Onko siellä semmoista porukkaa, joka haluis mun tekevän tällaisia vlogeja, missä mä puhun vähän, voisko sanoa, raskaammista asioista? Tämmösiä elämän suurempia kysymyksiä ja niinku kunnon vaikeeta ja huonoista tunnetiloista tai niinku pahoista tunnetiloista ja näin edespäin auttamisesta YMS. Niin, siis mä oon vaan yhden pienen jutun takia vähän skeptinen. Siis tää ei oo ollenkaan mikään syy, että miksi mä kokonaan hylkäisin tän idean, mutta tää on yksi juttu, mitä mä oon vaan miettinyt, että miten, siis hemmetin hyönteiset, lopettakaa, please. Niin, että miten niinku jengi, tai osa jengistä tulee reagoimaan tähän, koska siis tän voisi jopa lisää siihen niinku puheenaiheeksi ja asioita, jotka ärsyttää ihmisissä sarjaan, että kun jengi niin ymmärtää väärin sen huomiohuoraamisen ja mikä se on, että
jotkut alkais vaan väittämään tietty, että mä niinku huomio huoraisin niillä videoilla, kun se tarkoitus niillä olisi just sitä, että mä haluaisin auttaa teitä katsoja. Koska se oli oikeesti tosi kiva tietää, että se mun kuinka olla tarpeeksi hyvä video niinku auttoi ihmisiä. Ja sit ylipäätänsä sitä, että tällaiset vlogit tosiaan on hyvä tapa, jos puhuu asioista oikein, niin se on hyvä tapa auttaa ihmisiä henkisesti erittäin paljon. Että mitä mä oon nyt huomannut Ampurulaan videoista just esimerkiksi, niin hän puhuu niistä tosi hyvin ja hänellä on iso katsojakunta. Ja, niin, että varmaan tajutte pointin, että mä en niinku yritä tällaisia. Mä saan niinku muutenkin tilaa ja enkä niinku näke silleen, että tää mun tilaajamäärä alkaisi kasvaa paljon nopeammin tällaisten videoiden myötä, niin millä vitun tavalla se tekisi musta edes huomiovuoran mitenkään, että mä alkaisin tällaisia videoita tekemään. Että se puhdas tarkoitus oikeastaan on se, että mä halusin auttaa ihmisiä, joilla on henkisiä ongelmia ja tällaista, koska mä oon itse kokenut tosi paljon henkisiä ongelmia, vaikeita elämäntilanteita ja siis tosi moni muukin on, että ja mä uskon kyllä, että mä löydän oikeat sanat näille kaikille puheenaiheille. Ja saa tietty ehdottaa, jos on jotain tiettyä, mistä haluat, että puhuisin. Ja en siis tosiaan tiedä, että kuinka aktiivisesti mä tuun tekemään videoita tähän sarjaan sitten, mut siis on oikeastaan ainakin muuta tosi helppo mennä kuvaan näitä. Satuin just löytää tässä kesäloman aikana tosi monia hyviä vlogaamismestoja. Nytkin mä oon semmoisessa paikassa, jossa mä saan olla niinku 24H7 ihan rauhassa, joten mut joo, mä höpöttelen nyt aika paljon taas kaikenlaista. Mut toivottavasti tajusitte nyt tän idean ja mitä mieltä olette itse siitä. Onko siellä semmoista jengiä, joka haluaa, että mä teen tämmösiä videoita jostain aiheesta ja niin edespäin, että ei oikeastaan meitsin kannalta muuta. Nähdään tulevissa videoissa. Kommentteja kehiin vaan ja no joo, se olisi mun jees.